Eli tervetuloa tänne Piipalantie ykköseen. Ollaan Hattulan Koreilassa. Itse asiassa ollaan lähellä Pappilanniemeä ja tästä on keskustaan 4 kilometriä matkaa. Tässä on tämmöinen Laplitalojen puutalo, joka on rakennettu vuonna 2003. Ja tilaa tässä on yhteensä 209 neliöä. Tässä pihapiirissä on myöskin autotalli, autokatos ja samassa rakennuksessa on rakennettu yksiö. Se on hiukan kesken vielä. Lämmintä varastotilaakin löytyy. Lisäksi täältä löytyy sitten iso puuvaja. Tontti on hiukan metsäinen. Mut hei, mennäänkö sisälle katsomaan? Tästä tilavasta eteisestä avautuu upea olohuone, keittiö, ruokailutilakokonaisuus. Ikkunoita on molempiin suuntiin ja täällä olohuoneessa on myöskin nunna, takka ja täällä on ihana makuuhuone, jota voi toki myöskin vaikka työhuoneena tai kirjastona käyttää. Ruokailutilaan mahtuu isokin porukka ruokailemaan ja valo riittää. Keittiössä on reilusti kaappeja ja kaunis kokonaisuus sanoisin. Keittiöstä päästään sitten kodinhoitotilaan, jonne on oma sisäänkäynti ulkoa. Tänne on hyvä tuoda kaikki kuravaatteet ja täällä on hyvät säilytystilat, pesutilat. Ja täältä päästään kylpyhuoneeseen, joka on valosa ja tosi tilava. Ja sieltä löytyy sitten kaunis sauna. Täällä talon toisessa päädyssä on 3 tilavaa makuuhuonetta ja vessa. Yhteensähän tässä alakerrassa on huoneistoalaa 144 neliöä. Tämä yläkerta on valmistunut vuonna 2014 ja täällä on 65 neliöä. Täällä on käytännössä 2 tilavaa makuuhuonetta. Virallisesti ne on kirjattu askarteluhuoneeksi, koska ikkunapinta-ala on hiukan pieni. Yläkerrassa on myöskin vaatehuone ja vessa. Mitäs tykkäsit tästä kohteesta? Jos ihastuit, ole minuun yhteydessä. Mun nimi on Nina Aitola. Ota muhun yhteyttä ja tavataan täällä Piipalantiellä. Tervetuloa tutustumaan!